niin, Jason Lepojärvi, susta on tullut tänään viimeistään julkis. Sä oot rakkauden tutkija ja rakkauden ammattilainen. Miten sellaiseksi tullaan? Miten tullaan rakkaustutkijaksi tai rakkauden ammattilaiseksi? No, rakkaustutkijaksi tullaan sillä, että valitaan joku rakkauteen liittyvä aihe, jota tutkitaan. Ja mä valitsin C.S. Lewisin rakkauskäsityksen. Ja Lewis ja rakkaus on niin maailmalla kiinnostusta herättävä kombinaatio, että se on avannut paljon ovia ja vienyt maailmaa. Sulla on oma sivu rakkauden ammattilainen. Miten tullaan rakkauden ammattilaiseksi? Sitä pitää kysyä Juice Leskisen samannimisen biisin päähenkilöltä. Eli jos Juice Leskisen rakkauden ammattilainen biisi on tuttu, sieltä se paljastuu kyllä rivien väleistä, että kenestä hän puhuu, ja hän puhuu Jeesuksesta. Sun verkkosivun osoite ei ole siis varsinaisesti Jason vai Jeesus? No joo, periaatteessa mä oon niinku Jeesuksella ratsastava aasi. Okei. No, susta on tulossa nyt asiantuntija ja ammattilainen myös valitsemaan pariskuntia toisilleen. Mistä voi tietää, että ketkä kannattaa parittaa toisilleen? No, mä itse ajattelen, että ei ole olemassa sitä oikeeta. Se on myytti ja usein sitä käytetään vastuun ulkoistamisena. Mutta me ollaan kaikki niitä vääriä siinä mielessä, että me ollaan kaikki haavoitettuja ja haavoittavia ja keskeneräisiä. Ja rakkauden tai parisuhteen etsinnän haaste on löytää joku hyvä tai sopiva. Ja sitten ensitreffit alttarilla asiantuntijana, niin mulla oli omat kriteerit, mitä mä tarkkailin. Kaksi nousi ylitse muiden. Pitää olla siis realistinen rakkauskäsitys, ei mikään naivi, mutta ei myöskään kyyninen. Sitten pitää olla äärimmäisen sitoutunut, muutenhan koko homma menee reisille. Eli nämä oli nämä niin kuin perusedellytykset. Sen jälkeen ruvetaan katsoa muita juttuja, niin kuin syväarvoja ja tämmöisiä vetovoima-asioita. Harrastukset, persoonallisuus, tämmöiset, niin niissä on jo paljon pelivaraa. Mitä tarkoitat sitoutuneisuudella siinä vaiheessa, kun parisuhdetta ei vielä ole? Mihin silloin pitää olla sitoutunut? Sitoutunut siihen parisuhteeseen. Kyllä voi parisuhteeseen, mä ainakin uskon, niin sitoutua etukäteen ja tehdä semmoinen päätös. Sen päätöksen pitämistä helpottaa tietenkin sitten, kun sen tapaa sen toisen oman puolisonsa, mutta totta kai voi sitoutua jo etukäteen asioihin. Sä oot kertonut ihailevasi edellisen paavin, paavi Johannes Paavali II:n seksuaaliteologiaa. Mitä tällä tarkoitat? Vastustatko ehkäisyä, abortteja ja avioliiton ulkopuolista tai esiaviollista seksiä ja sellaista seksiä, jonka tavoitteena ei ole lisääntyminen? No, kiitos tuosta small talk -kysymyksestä. Näistä on aina kevyt ja kiva jutella. Mä siis tein, ennen kuin mä luin ja tutkin rakkauden teologiaa, niin mä tutkin seksuaalisuuden teologiaa ja ruumiin teologiaa. Ja nimenomaan katolista ruumiin teologiaa. Ja kirjoitin siitä kirjankin ruumisjumalan kuvana. Ja mun täytyy sanoa, että siinä oli viisas mies, edesmennyt paavi, joka omisti koko elämänsä rakkaudelle. Hän oli vähän enemmän filosofi kuin teologi taustaltaan ja habitukseltaan, ja se näkyy myös sitten näissä töissä. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että on aika pitkälle viety katolisessa kirkossa, niin aika pitkälle viety niin kuin seksuaalietiikkaa, ja se nousee tietynlaista ihmiskäsityksestä, niin kuin kaikkien seksuaalietiikkojen, miten se suomeksi sanotaan, niin pitäisi nousta. Ja mä siinä kirjassa sitten pyrin avaamaan sitä ihmiskäsitystä, mitä ilman niin nämä tämmöiset kiellot ja ohjeistukset ja ideaalit ja säännöt saattaa jäädä aika semmoiseksi irralliseksi tai ambivalenteiksi tai legalistiseksi. Et en mä nyt ole varmaan ihan allekirjoittaako mä ihan kaikkea, ja mulla on vielä keskeneräisiä asioita, mutta pidän sitä tosi kiehtovana. Sä oot myös kertonut olevasi vähän katolinen, vähän luterilainen ja vähän helluntailainen. Miten nämä kaikki kolme on vaikuttanut sun rakkaus- ja avioliittokäsitykseen? Näillä kaikilla kolmella on hiukan erilainen tulokulma näihin asioihin. Joo, siis mun tausta on helluntalaisuudessa, on syntynyt helluntalaiseen perheeseen. Ja sitten mä liityin parikymppisenä
luterilaiseen kirkkoon. Jossakin vaiheessa pohdin hetken myös niin kuin papin lipereitä, en uraa, mutta niitä oikeuksia, koska olisi ollut kiva vihkiä ystäviä avioliittoon. Mut sitten viimeisen 10 vuoden aikana mun tämmöiset antikatoliset ennakkoluulot on pikkuhiljaa niin kuin karissu pois, mitä enemmän mä siihen niin kuin tutustun. Toi on tosi vaikea kysymys. Mä en ole ihan varma, että miten eri tavoin nämä on vaikuttanut mun rakkaus- tai avioliittokäsitykseen. Mut kyllä mun täytyy sanoa, että mä ihailen sitä katolilaista avioliittokäsitystä, joka pitää sitä avioliittoa niin kuin purkamattomana. Ja siinä on omat ongelmansa, mutta siinä on paljon hyvää.